Siis se on vanha mielisairaala. Mut se on poistettu käytöstä varmaan jotain ehkä vajaa 10 vuotta sitten. Ja se on aika hyvä kuntoinen ja siellä on ollut mun tietääkseni niinku syömishäiriöklinikka ynnä muuta sellaista. Mut nyt se on ainakin suurimmaksi osaksi tyhjillään. Hyvä. Mulla on se. Niin, mä Leffa, tiedän. jonka nimi on 42. Mitä on 42? Elämän tarkoitus. Oi vittu. Mä voisin nähdä se joskus. Onko se kar? Toivottavasti siinä on vielä akkuu jäljellä. Joo, eli tässä se tapahtui. Me leikittiin Aadan kanssa ja yhtäkkiä mä en nähnyt sitä, että mä kuulin jotain ja mä rupesin kääntyä. Ei, se on tuolla. Meidän pitää mennä. Tulkaa. Nyt.